Miten saat ihmiset omaksumaan strategian? Kysymällä. Kysyt ihmisten näkemyksiä eri kanteilta alkaen hallituksen linjauksista työlle. Kirjoittamalla digitaululle hiljaisetkin saa äänensä kuuluviin. Saat paljon vastauksia. Korostamalla. Yhdessä priorisoitte jatkoon menevät näkemykset usealla äänestyskierroksella. Tärkeää on haastaa nykyuskomuksia ja puhkaista kuplia, koska strategiaan tarvitaan kilpailusta erottava juju. Ulkopuolinen haastaa uudella näkemyksellä. Kategorisoimalla. Kategorisoit jatkoon menneet ajatukset esimerkiksi 6 läpimurtohankkeeseen. Kiteyttämällä. Hallituksen linjauksen mukaisesti kiteytät sitten strategian 3 fokukseen ja annat strategialle nimen. Tällä 4K työllä porukka on itse luonut strategian, ymmärtää valinnat ja toteuttaa strategiaa heti työssään. Cool.